velvollisuuksien päättymistä, jopa identiteetin ja roolin menettämistä. Tänään tilanne on toinen. Eläkeläiselämän parasta on vapaus ja itse olen kokenut sen. Itse voin määritellä, mitä haluan tehdä, missä muodossa ja kenen kanssa. Ja mahdollisuus myös ansaita eläkkeellä, käyttää sitä osaamispääomaa, minkä on hankkinut työuran varrella. Sanonkin, että vapaus on eläkeläiselämän luksusta, mutta omilla ehdoilla, omilla määrittelyillä ja omilla rajoilla. Kirja Työn ja eläkkeen vajaa murtuu kertoo tästä kaikesta. Työn ja eläkkeen välillä ei ole enää jyrkkää raja-aitaa. Monet eläkeläiset ovat tänä päivänä työssä osa-aikaisesti, yrittäjinä, alustatalouden toimijana, hankkivat varallisuutta. Tämä kirja kertoo kaikista niistä mahdollisuuksista, mitä meillä on. Kirja on saatavilla kirjakaupoista ja kirjastoista ja sen voi hankkia myös lahjaksi.